Kokkolan nahka on tehnyt 50-luvulta asti rukkasia, työkintaita ja sitten nahkaa myös siihen tarpeeseen. Siitä se kaikki lähti ja nykyään tehdään sitten nahkaa pääosin ja myös näitä koiran porutuotteita. Täällä Kotkamaan kylällä on tehnyt meidän suvun toimesta nahkaa jo monta sukupolvea. Nyt ei enää tehdä nahkaa, vaan tehdään pelkästään näitä koiran purutuotteita ja nahkatuotanto on siirtynyt tuonne Alavetelin tehtaalle kokonaisuudessaan.